Onkohan mä jonossa? Todellakin. Enkä mä täällä muuten vaan pyydä. Todellakin, enkä mä muuten vaan täällä oo. Ja mä oon jonossa sun edessä. Ja mä oon sun edessä tässä jonossa. Vaikka sä oot Robbie Williams tai väität mitä vaan. Vaikka sä oot Robbie Williams. Tai ainakin väität olevasta. Senkin valehtelija. Senkin valehtelija. Se oli täällä.